Shut up. Se on jumalten juoma, jonnen parhain kuoma. Se saa keulimaan moposi. Suuttuu opesi ja oposi, kun koulun käytävillä yhä huutelet sä meemejä, vaikka kello välitunnilta jo sisään soi. Tietokoneen luokassa Viljamin veljeä hakkerointiasioissa konsultoida voi. Ikäraja 15, ei kieltoja nolla poista. Jostain löytyy hakija, hyvän päristely takia. Aina jonkun sentin voihan siitä lisää maksaa, että Tero, jolla ikä riitti sulle tölkit toi. Graffiteja piirrellä nyt iltaan asti jaksaa. Shut up. Homous voi iskeä minä hetkenä tahansa.